Seuraavaksi Blenderin ominaisuus, josta voi vetää herneen jos toisenkin nenään. Ja innostus tähän ohjelmaan voi hiipua jo tästä pienestä asiasta. Kyse on tämän työalueen jakamisesta. Toisinaan haluat sellaisen työalueen, että näet tämän saman objektin monesta eri näkökulmasta. Ja silloin voit jakaa tämän alueen tällä tavalla. Tässä nurkassa on kolmio, ja kun otat siitä kiinni, voit jakaa tämän alueen kahteen eri osaan. Ja toisessa voi olla lähikuva tästä samasta objektista, ja tässä on sitten lähikuva. Jossain vaiheessa haluat sitten yhdistää tämän suureksi näytöksi, ja se ei sitten oikein onnistu, vaan joka kerta kun yrität poistaa näitä, lisäät vaan uusia osioita. Kun haluat poistaa, valitse aina niin, että yhdistät kaksi, jotka ovat yhtä suuret. Eli tätä ei voi yhdistää tähän, vaan tämän voit yhdistää tähän. Ota kolmiosta kiinni ja vedä sen tämän toiseen suuntaan, jolloin nuoli tulee näkyviin. Ja samaten tämän voin yhdistää tähän ylempään. Tätä en voi yhdistää tähän, mutta nämä kaksi on mahdollista yhdistää. Ja viimeiseksi otan tästä kiinni ja vedän oikeaan. Ja olen päässyt taas alkutekijöihin. Tämä Transform-valikko tai Tools-valikko, sen saa näkyviin ja piilotettua T-näppäimellä. N-näppäimellä saan esille valikon, josta voi valita paljon tähän valittuun objektiin liittyen. Ja on hyvä muistaa T ja N, ja näillä voit tehostaa näyttösi tehokkuutta, voit saada enemmän mahtumaan.